3, 2, 1, aja! Vasen loiva, 150. Yli nypyn, oikein eri, huomio, oikein eri. Vasen laita, 5. Huomio, yli nypyn. Nyppy täys, jatkuu vasen K. Oikein täys, 100. Vasen täys, 160. Keskeltä jatkuu yli nypyn. Vasen täys, miinus. Vasen täys. Oikein täys, 100. Vasen täys, 110. Oikein täys, miinus, 100. Oikein loiva.